Caroline's vastenpäri. Radio Explosion. Joulukalenteri. Jouluaatto. Tänään, rakkaat ihmiset, tänään on jouluaatto. Vaikka näissä joulukalenterin pienissä tarinoissa onkin hoosuttu siellä ja täällä, välillä lähemmäs maaliosuen ja välillä taas hyvinkin kauas, ja toisinaan on saatettu lipsahtaa rienaamisenkin puolelle, pysymme tänään siinä joulussa. Niissä kauniissa muistoissa, joita me kaikki toivoisimme meillä kaikilla joulusta olevan. Sellaisia muistoja, jotka syntyvät, kun ihmiset ovat yhdessä juuri, kuten haluavat olla. Sellaisista muistoista, joita kutsutaan idyllisiksi. Ohi kaikkeen jouluun liitettyn epäkiitollisen, kuten kuluttamisen, kiireen, sohjon ja kiristyneiden hermojen. Sillä riippumatta mistään muusta, elämänkatsomuksista, uskonnoista, filosofioista, mielenhäiriöistä tai yhtään mistään, joulu on se juhla vuodesta, jossa on mahdollisuus hiljentyä ja rauhoittua nauttimaan juuri käsillä olevasta hetkestä ja ympärillä olevista rakkaista ihmisistä. Joulu on se juhla, jolloin kenen tahansa on mahdollista olla rakas kenelle tahansa, paikasta ja tilanteesta riippumatta. Kirkoissa, moskeijoissa, isoäitilöissä, juoksuhaudoissa, kansainvälisellä avaruusasemalla. Ja kun me niin päätämme, on joulu juuri sellainen, riippumatta siitä, millainen maailma oikeasti on. Sillä kun sulkee silmänsä, hengittää kerran sisään, kerran ulos. Voi kuvitella edes hetken verran maailman kauniiksi ja rakkauden täyttämäksi. Sitä kutsutaan nimellä joulun taika. Ja se aika on nyt. Vuoden pimein aika, jota ihmiset jostain syystä kutsuvat valonjuhlaksi. Sen kunniaksi pieni tarina joulupukin jouluaatosta. Kysymys siitä, minä vuonna jouluaatto meni näin, on joulupukin näkökulmasta mieletön, sillä se on ihmisten kysymys. Joulupukille on vain yksi jouluaatto, aina sama. Samoin kuin meille oikeille joulun ihmisille. Tarinamme alkaa. Joulupukki havahtuu joitain hetkiä ennen kuin hän avaa silmänsä. Näin käy meistä useimmille silloin, kun saamme nukkua ajan ja kehomme mukaan. Tulemme unimaailmasta ja ensimmäinen valvemaailmaan sijoittuva ajatus valtaa mielemme. Muistamme vielä unemme. Muistamme sen lämpimän ja hellän maailman, jossa juuri olimme. Mutta valveajatus on jo rikkonut taian. Vaikka saattaisikin olla vielä mahdollisuus palata sinne, se ei kenties ole mahdollista. Ei ole mahdollista palata unimaailmaan, eikä se ole joulupukille mahdollista, ei nyt jouluaattona, vaikka muulloin hän mielellään vetää kohteliaasti peiton korvilleen ja kieltäytyy vielä hetkeksi todellisuudesta. Mutta nyt joulupukki tietää valveen omistaman hänet kokonaan, vaikka silmät ovatkin vielä suljetut. Ja nyt ovat silmätkin auki. Mutta katsotaan, mitä tilanne näyttää makuuhuoneeseen juuri tulleen joulupukin muorin silmien ja ajatussiividen läpi. Näin muori pähkäilee. Tuossa se nyt makaa. Minun mies. 80 vuotta sitten se siihen ilmestyi. Tuli ovesta hikisenä, lumisena ja kylmissään. Pudotti tyhjät säkit lattialle, rojahti sohvalle, sanoi kiitos ja nukahti. Nukkuikin sitten siinä samalla 2 vuotta. Välillä käänsi kylkeä ja minä lisäsin talvisin takkaan puita, ettei sen tulisi kylmä. Parta sillä kasvoi koko unen ajan.
herättyen sanoi, että minä olisin ihan hyvin voinut ajaa sen häneltä pois. Ei olisi sitten ollut sellainen rumistus muuten niin kauniissa takkahuoneessa. Ja kieltämättä komeahan se onkin, nyt kun on tottunut. On se komea myös parran kanssa, mutta varsinkin ilman. Ei se ilman partaa näytä päivääkään yli kolmekymppiseltä. Vaikka ei sen puoleen, enpä tuota itsekään mikään seinäruusu ole. En työasussa, tässä jänikuisessa punavalkeassa mekossa, enkä muutoinkaan. Kaunis minä olen. Vaikka itse niin ajattelenkin. Kaunis ja lempeä. Lempeä kuitenkin vain sen verran, että enpä itse tohtisi poikkiteloin itseni kanssa asettua. Jos joku sellaisen erheen tekee, lyövät liekit minunkin silmistäni ja sananmiekalla, älynsäilällä minä olen tähän asti lyönyt tieltäni kaikki yrittäjät. Sanan ja älyn. Mutta kyllä minun täytyy myöntää, että osaan minä olla aika pelottava noin ulkomuodoltanikin. Hyvä meidän on tässä ollut, minun ja minun ukkelin, joulupukin. Ei ole kiireitä, eikä sen kummemmin murheitakaan. Kaikki aika maailmassa on meillä käytettävissä. Kaikki aika toisillemme niin, että riittääpä siitä vielä kaikille maailman lapsillekin. Jopa niille ei niin kilteille. Kaikki ne ovat samanlaisia kultamurusia. Jokaisessa itää hyvän siemen. Kaikkien kohdalla se ei vaan pääse itua pidemmälle. Eikä se yleensä ole niiden itsensä vika. Mutta nyt tuo ukko tuosta kohtaa avaa silmänsä. Hyppää pystyyn, rupeaa puuskuttamaan, että nyt kiire on kova, että maailma tarvitsee häntä. Sitten se tuhisee, että missä on hänen asunsa ja kokeilee leukansa, että onko muistanut kasvattaa tai olla ajamatta parran. Ja sitten se alkaa taas se yksi meidän jouluaatoistamme. Ja sitä minä niin kovin rakastan. Näin tuumaili siis pukin muori. Eivät he toisiaan pukiksi ja muoriksi kutsu. Oikeita etunimiä he käyttävät. Niitä, tai hellittelynimiä, joiden käyttämisessä muori on ihan lyömätön mestari. Ei ole hyvä meidänkään mennä heidän yksityisiin asioihinsa sen syvemmälle. Ei sellaisiin kuin nimet ovat. Kutsutaan me heitä vaan joulupukiksi ja muoriksi. Tai pukin muoriksi, vaikka lähemmin tarkasteltuna näyttäisi siltä, että kumpikaan heistä ei ole toisen. Ei pukki muorin, eikä muori pukin. Tasavedoin he tätä maailmaa kyntävät, hymyssä suin, ehdottomasti yhdessä toistensa kanssa. Samaan aikaan, kun pukki ja muori touhuavat tuvan puolella, ovat tontut jo verstaassa lopettaneet ahertamisensa. Reki on pakattu ja pukin ja muorin pikkuapulaisten kiire on loppu. Kaikki joulun pikkuapulaiset ovat samanarvoisia. Vai pukki on selkeästi muita ylempänä, sillä hän pitää hallussaan joulun taikaa ja siinä samalla kaikki asiat järjestyksessä verstaalla. Tämä ei kuitenkaan tarkoita, että pukki olisi käskyttämässä muita. Työn sujuvuudesta ovat vastuussa kaikki apulaiset ja tontut, kuten heitä myös kutsutaan. Pitempään työskennelleet tekevät samoja hommia kuin kaikki muutkin. Heillä on ainoana lisävelvollisuutenaan tai oikeutenaan perehdyttää nuoremmat tekijät kulloinkin heidän kohdalleen osuvaan työvaiheeseen. Usein vanhemmat tontut työskentelevätkin nuorempien rinnalla useampana vuonna läpi kaikkien tuotannon työvaiheiden. Näin pidetään huolta siitä, että kaikki osaaminen siirtyy tulevalle sukupolvelle, mutta myös varmistetaan, että sairaustapauksissa jokaisella työvaiheella on ainakin yksi toinen tonttu, joka osaa suoriutua vaiheesta ainakin noin auttavasti. Kaikkein vanhimmat apulaiset saavat tosin yleensä kunnian työskennellä yksin. Asiasta puhutaan arvostuksen osoituksena, mutta tosiasiassa tämä käytäntö johtuu siitä, että he eivät enää ihan pysy muun tuotannon tahdissa, eikä työn jälkikään enää ole ihan moitteetonta. Me pääsemme nyt kuulemaan kahden apulaisen keskustelun. Tämä keskustelu käydään edellä kuvatunlaisen työparin, nuorempi ja vanhempi tonttu
välillä samalla, kun he pakkaavat viimeisiä jalaksia kyseisen vuoden ehdottomaan hittituotteeseen alamäkiajoon optimoituu vesikelkkaan. Nuorempi tonttu aloittaa. Saanko minä kysyä yhtä asiaa? No sen takia me tässä parina työskennellään, että saat kysyä, mitä mieleesi nousee. Ja kohtahan me ollaan valmiita niin, että kyllä meillä aikaa turinalle on. Mutta tämä ei varsinaisesti liity näihin jalaksiin. Tai oikeastaan tämä ei liity lainkaan tähän tuotantoon. Sanoo nuorempi. No totta kaihan sinä voit kokeilla. Sanoo vanhempi tonttu. Vastaan kyllä mielelläni, jos vaan kykenen. Ja jos en kykenen, voidaan sitten ehkä löytää joku, joka sinulle osaa vastata. Minä haluaisin kysyä tästä joulun aikataulusta. Niin, mitäs siitä? Sanoo vanhempi. Kun jouluaattohan on vain yhden päivän mittainen. Niin. Urahtaa vanhempi tonttu ja saa viimeisen jalaksen pakatuksi. Noin. Nyt minä olen kokonaan olemassa vain sinun kysymyksellesi. Sitä minä, että lapsia ja perheitä on ihan kamalan paljon. Onhan niitä. Ihmisiä on planeetalla melkoiseksi 8 miljardia. Mitäs sitten? Laskeskelin tuossa, että jos pukki käy kaikkien luona, tai sanotaan vaikka kaikissa perheissä, ja sanotaan vaikka, että viettää jokaisessa perheessä sekunnin, hän ehtii käymään vuorokaudessa vain noin 86 000 paikassa, niin että siinä jää kyllä aika moni käymättä. Aha. Tiedätkö sinä, että sinä et ole lainkaan ensimmäinen tonttu, joka hoksaa kysyä tuon kysymyksen? Sano vanhempi ja jatkaa. Minäkin kysyin tuon saman aloitellessani täällä. Ensimmäinen asia, mikä pitää ottaa huomioon, on... Aloittaa vanhempi tonttu. Etteivät kaikki ihmiset juhli joulua. Mutta silti kuulostaa aika hurjalta, että paikkoja olisi vain 86 000 ja että pukki viipyisi vain sekunnin jokaisessa paikassa. Sanoo nuorempi. Eivätkä kaikki niistäkään, jotka juhlivat, saa lahjojaan aattona. Osalla lahjat jaetaan vasta varsinaisena joulupäivänä 25. joulukuuta. Nuorempi tonttu mutulistaa suutaan ja näyttää selvästi miettivän jotain. Se tekee joitain laskutoimituksia päässään ja jatkaa sitten. Mutta silti tuntuu mahdottomalta, että... Odotahan nyt. Keskeyttää vanhempi tonttu. Sinä olet ihan oikealla jäljillä kysymyksesi kanssa, mutta en ole vielä edes aloittanut vastaamaan. Sinä siis haluat tietää, miten pukki ehtii käymään kaikissa tarvittavissa paikoissa yhtenä jouluna ja viettämään tarpeeksi aikaa niissä, joissa pukki näyttäytyy perheelle. Muistithan sinä, että osassa perheitä pukki ei näyttäydy lainkaan. Hän vain käy jättämässä lahjat lahjasukkiin ja kuusien alle. Ja sitten on vielä kaikki välimatkat. Tuikkaa nuorempi ikään kuin jatkokysymyksen väliin. Maltahan nyt. Rauhoittelee vanhempi tonttu. Minä lisään vielä vaikeuskerrointa tuohon sinun kysymykseesi. Okei. Sanoo nuorempi. Edellisten lisäksi näyttää vielä siltä, että joskin kaupungissa lapset saattavat nähdä useita pukkeja samalla kertaa. Niin juuri. Huikkaa nuorempi. Ja tiedetäänpä käyneen niinkin, että pukki on jouluaattona herätessään huomannut unohtaneensa kasvattaa parran. Ja silti hänellä on sinäkin jouluna ollut turvassaan tuo tuttu valkoinen karvapehko. Olen kuullut. Toteaa nuorempi. Istuhan alas. Haetaan kupilliset kardemummakaakaota, niin minä kerron sinulle koko tarinan. Siellä pitäisi olla muorilla tarjolla ja joulutorttujakin. Molemmat käyvät hakemassa kardemummakaakaot ja tortut, mikä tosin ottaa tovin, sillä samoissa hommissa ovat myös kaikki muutkin tontut. Jonot muorin pöydän ääressä ovat pitkät.
Muori soittaa nurkassa istuen harmonikkaa ja Pukki aina välillä huikkaa makuuhuoneen puolelta jotain Muorille. Kysyy kaiketin vaatteitaan tai muita joulumatkaan liittyviä tykötarpeita. Muori vastailee verkkaisesti. Takassa rätisee iloinen tuli ja jonot tuntuvat liikkuvan nopeasti. Lopulta nuorempi ja vanhempi tonttu palaavat verstaaseen siihen pisteeseen, mistä lähtivätkin. Vanhempi hörppää kaakaota, mittailee sen makua suussaan, katsoo jonnekin kaukaisuuteen, nyökkää hyväksyvästi ja puhkeaa puheeseen. No niin, annos kun minä kerron. Pukille ei teitä minkäänlaisia vaikeuksia ehtiä käymään kaikissa paikoissa yhtenä jouluna, sillä Pukki on... Näin se ehkä tieteellisesti sanottaisiin neliulotteinen olento. Hän on siis hieman erilainen kuin me kaikki muut. Meidät kolmiulotteiset olennot on sidottu liikkumaan vapaasti kolmessa suunnassa. Karkeasti sanottuna ylös, alas, vasemmalle, oikealle sekä eteen ja taakse. Sen lisäksi me voimme liikkua ajassa vain virran vietävänä yhteen suuntaan. Tästä tulevaisuuteen. Mutta Pukki on aidosti neliulotteinen. Hän liikkuu myös ajassa kaikkiin kuviteltavissa oleviin suuntiin, ehkä kaikkein tunnetuimmin eteen ja taaksepäin. Näin ollen hän tavallaan on olemassa kaikissa paikoissa yhtä aikaa, tai se olisi hänelle halutessaan mahdollista. Nyt en ihan ymmärrä, sanoo nuorempi tonttu väliin. Mä lähden nyt. Kyllä se tästä vielä tulee, se ymmärryskin. Jos ei tänään, niin sitten myöhemmin. Ja joskus. Ehkä. Joskus sinä tulet kertomaan tämän saman tarinan jollekin omista nuorista apulaisistasi. Vanhempi tonttu jatkaa tarinaansa. Minä yritän kertoa sinulle mahdollisimman konkreettisesti. En vielä tänään kerro mitään kvanttimekaniikasta tai hiukkasten limittymisestä, vaan yritän pysyä tälle meidän arkiälyllemme helposti ymmärrettävissä asioissa. Vanhempi hörppää kaakostaan, haukkaa joulutorttua, kumartuu hiukan nuorempaa tonttua kohti, madaltaa ääntään ja jatkaa. Pukki liikkuu ajasta toiseen oman halunsa mukaan yhtä helposti, kuin me äsken kävimme tuosta noutamassa nämä herkut. Tai yhtä helposti kuin me voisimme nyt kävellä tuonne nurkassa seisovan joulukuusen luokse ja palata sieltä taas tähän, missä nyt istumme. Mutta Pukki liikkuu ajassa. Käytännössä se tarkoittaa, että kun hän tuosta nyt lähtee viemään ihmiselle tämän vuoden lahjoja, kuuntelemaan lasten lauluja ja kertomaan hurjia tarinoitaan, hän suuntaa ensimmäisen perheen luokse. Siellä hän voi viettää juuri niin pitkään tai niin vähän aikaa kuin hän haluaa tai on välttämätöntä. Ja sieltä lähtiessään hän voi liikkua ajassa taaksepäin ja mennä toiseen perheeseen. Oho! Parahtaa nuorempi tonttu. Vanhempi jatkaa. Ja näin hän voi jatkaa kaikkien lasten ja kaikkien perheiden parissa. Käytännössä hän siis voi ajassa liikkuessaan käydä samanaikaisesti kaikissa maailman perheissä. Toki hän ei näin tee, sillä kuten tiedät, joulua juhlitaan 48 tunnin ajan, niin että koko ajan on jossain puolella maapalloa ilta tai yö ja aika Pukin saapua. 2 vuorokautta aikaa hoidella hommat. Ja sen lisäksi, kuten sanoin, kaikki maailman aika. Niin ja halutessaan joulupukki voi pitää välillä vaikka parin vuoden loman. Ja usein pitääkin. Sitten hän vaan palaa juuri siihen jouluun ja siihen aikaan, josta lomalle lähti ja jatkaa sen joulun listalla eteenpäin. Eikä kukaan perheistä tai lapsista tai muistakaan huomaa mitään. Joulu tulee hoidetuksi. Kuten näet, Pukilla on kaikki maailman aika käydä kaikissa maailman perheissä. Juuri silloin, kun hänestä tuntuu oikealta. Melkoista, toteaa pikkutonttu ja jatkaa kysymyksellä. Voimmeko me oppia aikamatkailun? Emme, vastaa vanhempi. Miksi emme? Kysyy nuorempi. Kukaan ei tiedä. Ehkä siksi, että me emme ole joulupukkeja.
Kaikilla olennoilla tässä maailmassa on oma tapansa olla olemassa. Pukilla on omansa ja meillä on omamme. Muorilla ihan erityinen ja poroilla omansalainen. Kaikilla. Siihen meidän on tyytyminen. No ymmärsitkö nyt? Kysyy vanhempi tonttu nuoremmalta. Kyllä. Luulen niin. Kiitos kun selitit. Jos vielä haluat kysyä jotain, niin ole rohkea vaan. Nyt meillä on aikaa. Sanoo vanhempi. No vielä sellaista, että tämä on vietämään hyvää tämä muorin kaakao. Niin, kenen ideahan on ollut laittaa kardemummaa kaakaoon? Kukaan ei tiedä. Vastaa vanhempi tonttu ja jatkaa. Joulu on täynnä asioita, joita kukaan ei tiedä. Se on osa joulun taikaa. No nyt me jätämme pukin ja muorin tonttuiden. Palaamme tähän maailmaan, omaan jouluumme, jota toivottavasti juuri nyt valmistaudumme viettämään meille tärkeiden ja rakkaiden ihmisten kanssa. Koko rakkaan ihmiskunnan kanssa. Yhden asian haluan kuitenkin vielä nostaa esiin. Sellaisen, joka saattaa olla tärkeätä tietää joulusta ja joulupukista, mutta jota vanhempi tonttu ei vielä tänä jouluna nuoremmalle kertonut. Nimittäin se, että miten on mahdollista, että kaupungilla saattaa nähdä joulun alla useampia pukkeja samaan aikaan ja kaikki vielä vähän erinäköisiä. No tarkemmin kun ajattelemme, niin nythän me tiedämme sen. Se on se sama pukki menossa eri aikaan, eri paikkaan, aikamatkan jälkeen. Mutta niiden pukkien välillä saattaa olla satoja vuosia. Ei siis ihme, jos pukki näyttää vähän erilaiselta. Mutta sama pukki se on. Sama neliulotteinen joulupukki. Meille niin rakas. Oikein hyvää joulua kaikille kuulijoille. Teidän Karl-Heinz Vastenberg.